No niin, ja tervetuloa Minecraft Survival kanava tallennuksen pelailuihin. Joo. Eli tässä videossa rakennamme talon. Ja no, tämän videon kesto tulee olemaan se se 35 minuuttia. Ole hiljaa. Täältä saattaa kuulua mun kissan metelein. Tiedä, mutta aletaan haravoimaan. No niin. Joo. Se vielä kaartetaan tämä. Tämä puu. Se voi mennäkin alkaa. No, mitä sä oot te katsojat touhuillut? Ois ihan kiva tietää, että laittakaas kommentteihin jotain. Mä yritän keksiä jotain mielenkiintoista. Joo. Kyllä tästä tulee komea asunto.
Ai niin. Tänne. Turo. Hat. No mitä vittua. Hei. Mitä? Hei. Ei vaan joo. Hei. No voi, kiva. Hei. No, saatiinpahan kaks talutushihnaa. Pidä turhoa paskiin. Tänne tarvittavat aineet tänne. Tänne turhat. Joo. No ja nyt pitää vielä laitetaan.
katsoit videon. Tästä tuli ehkä vähän pitempien okuntoja ja tuli häiritse, mutta toivottavasti pidit. Jätä like, jos pidit, ja se on tältä erää. Morjes!